Elämässä on tärkeää unelmoida. Mikä sinun unelmasi on? Unelmien saavuttamiseksi luomme yleisesti tavoitteita, joita tavoittelemalla päästään lähemmäs unelmaa. Jonkun unelma voi toki olla terveenä pysyminen tai sairaudesta toipuminen, mutta monen unelmiin liittyy myös jokin rahalla hankittava asia. Yleisiä asioita, joista me unelmoimme, voi olla esimerkiksi ensiasunto tai oma koti, auto tai jokin kaksipyöräinen, tietty summa rahaa, lomamatka, lainan kuittaaminen, ennenaikainen eläköityminen. Omia unelmiani ovat vielä jokus oman täydellisen kodin löytäminen tai rakennuttaminen. Tämän kanssa rinnalla tulee myös nykyisten velkojen pois maksamiset, jotka koostuvat nykyisestä kodistamme sekä minun omistamasta sijoitusasunnosta. Tämän hetken tilanne. Juuri tällä hetkellä kuitenkin nuo unelmat tuntuvat hieman kaukaisilta ja ne ovat jääneet ehkä hieman taka-alalle. Tällä hetkellä asiat, joita teen tavoitellekseni näitä unelmia, on enemmänkin nykyisistä laskuista selviäminen. Ettei ainakaan tarvitsisi enempää lainaa ottaa kuluja varten tai myydä pois jo nykyistä omaisuutta. Säästämisellä olen pysynyt tavoitteessani, mutta tietyistä asioista on luonnollisesti pitänyt tinkiä. Mielestäni siis säästämisessä ja vaurastumisessa on hivenen eroa. Minulle säästäminen ei tarkoita sitä, että kuinka paljon rahaa saadaan laitettua sivuun joka kuukausi säästötilille tai osakkeisiin. Tämä on enemmänkin sijoittamista. Säästäminen on mielestäni ennemminkin ajattelutapa. Säästeliäs ajattelutapa. Tämän ajattelutavan saattaa laukaista se, että haluaa kovasti tavoitella unelmiaan ja alkaa laittaa ylimääräistä rahaa sivuun. Ylimääräisen rahan voi sitten esimerkiksi sijoittaa eteenpäin vaikkapa osakkeisiin tai rahastoihin, joissa ne mahdollisesti tuottavat voittoa, jolloin päästään kiihdyttämään vauhtia kovemmaksi unelmia kohti. Ajattelutavan säästämisestä voi myös laukaista erilaiset vaikeat ajat elämässä. Elämä ei aina ole reilua ja joskus sattuu ikäviä asioita. Sinä tai läheisesi saattaa esimerkiksi sairastua pitkäaikaisesti, jäädä työttömäksi tai esimerkiksi kodillenne saattaa tapahtua jotain odottamatonta, kuten vaikka vesivahinko. Tällöin elämässä asiat saattavat priorisoitua hieman uudelleen ja rahalle tulee aivan uudenlainen merkitys. Silloin säästämisestä tulee ajattelutapa, joka helpottaa pääsemään vaikeasta ajasta ylitse. Toivotaan kuitenkin, ettei näin kenellekään tapahdu, mutta varautunut voi aina olla. Vaikeat ajat kuitenkin opettavat uusia tapoja. Säästeliäisyyden avulla on oppinut hyvin rahan käytöstä ja paremmin seuraamaan, että minne ne ovat aikoinaan kuluneet. On tullut huomattua, että tätä tapaahan olisi varsin viisasta jatkaa myös, kun ajat joskus helpottavat. Näin päästäisiin hieman helpommalla kohti niitä tavoitteita ja unelmia. Aseta itsellesi selvät rajat, jotka olet itse päättänyt. Mielestäni on kuitenkin hyvin tärkeää luoda itselleen realistisia tavoitteita. Kannattaa aluksi hieman tutkiskella itseään ja miettiä, että mitkä tavoitteet ovat saavutettavissa ja minkälaisilla menetelmillä. Kuka vain voi lähteä tavoittelemaan miljonääriksi tulemista ja 30-vuotiaana eläköitymistä, mutta harva siinä onnistuu ilman isoja perintöjä tai lottovoittoa. Realistisilla tavoitteilla tarkoitan myös sitä, ettei tee tavoitteistaan liian vaikeita, vaikka ne olisivatkin realistisia. Ihan kaikille ihmisille ei sovi se, että aletaan yhtäkkiä tekemään valtavan paljon ekstra töitä ja laittamaan joka penni sivuun ihan vain sen takia, koska on päätetty alkaa säästämään 10 000 euroa vuoden loppuun mennessä. Tärkeintä on mielestäni se, että säästäminen lähtee sinusta itsestäsi, etkä kopioi suoraan jonkun muun säästöopaasta. Sekin voi joillekin sopia todella hyvin, mutta yleisesti ottaen tilanteet sinulla tai perheelläsi on monesti aivan erilaiset kuin jossakin toisaalla. Jos säästäminen viedään liian radikaaliksi, niin nopeasti huomataan, että säästetään myös muistakin asioista kuin rahasta. Säästetään joko terveydestä tai onnellisuudesta. Sanotaan, että rahalla ei voi ostaa onnellisuutta. Tämä on varmasti täysin totta, mutta kyllä rahalla on kuitenkin suuri vaikutus siihen. Rahalla voi kuitenkin ostaa asioita, jotka tekevät onnelliseksi. Asioita, joista unelmoi.
Kolikolla on kuitenkin myös kääntöpuoli tässäkin, ja jos rahaa pimittää liikaa itse itseltään säästämällä, niin voi nopeasti huomata myös kadottaneen sen tuomaa onnellisuutta. Pyytäisin siis kaikkia miettimään tarkasti omia tavoitteitaan, joita tekee päästäkseen kohti unelmiaan. Tavoitteet ovat hyvin tärkeä polku unelmia tavoitellessa, mutta niiden kanssa on myös pidettävä järki kädessä. Pahimmassa tapauksessa asioista tekee liian hankalia itselleen. Silloin omista tavoitteista tulee pian mörköjä ja motivaatio koko touhuun menee. Matkalla kohti unelmia voi kuitenkin myös muokata tavoitteitaan, muista se. Älä ota siis matkaasi kohti unelmiasi liian vakavasti. Pidä järki tavoitteissasi, mutta muista myös välillä ottaa rennommin ja pitää hauskaa.